Tervet kyllä mega videot kaiken välillä uudettiin. Joo, nyt mä oon menossa tuonne Arabian rantaan kattoo. Toivottavasti näkyis Revan tuli, mutta niitä menossa kattoo. Toivotaan, että näkyy. Toivotaan, että emme turhaan mene kello yli keskiyön. Joo, toivotaan, että mä pääsen näkemään Revan tulia, koska se olisi vähän kurjaa. Ehkä tämä ei se kurjaa. Tässä saa ainakin yökävely, mutta olisi se vähän kurjaa, jos turhaan nyt menisi sinne Arabian rantaan täältä. Kello on noin kohta 12:30, mutta ei kai siinä mitään sitten, että mutta katsotaan, mä kuvaan sieltä sit jotain, jos on. Jos se ei ole, niin sitten on turha reissu, mutta katsotaan sit, toivotaan, että on hyvä reissu. Vielä ei ainakaan mitään näy täällä. Mä veikkaan, että tästä oli hukkareissu. Aina mikä täällä kyllä näkyy, niin on toi kuunsirppi. Noin, toi näkyy. Mikään muu ei oikein, mikä voisi olla mitenkään erilainen, niin näy. Vieläkin mä haluaisin mun revontulet. Mä haluan niinku tässä ja mä haluan ne nyt. Mut mä en saa. Tekeekö juuri sinun mieli revontulia? No mun ainakin. Kyllä olisi korkea aika saada revontulet. Nyt. Mä haluan oikein kunnon kirkkaan. Joo, hei, tää oli nyt hukkareissu. Ei täällä oo mitään revontulia nyt. 0/5. Mä lähden kävelemään takaspäin kotiin sitten. Mä oon kotona varmaan sit jossain varttiin yli yksi, kun mä kävelen rauhallista tahtia, mutta näin. Mä en viitty nyt Lammassaareen viitta, kun siellä ei ole valoja, enkä mä haluu yksin sinne mennä. Mut joo. Tällainen nyt oli, että hukkareissu. Tilatkaa Miikan video. 2